Kato siellä, siellä! Hei, terveisiä Merikarvialta. Tänään on spesiaali ilta. Me on saatu vieraita tuolta isosta kaupungista. Tänne on tullut hei Miku Bohemi ja sitten Heiskanen itse. Ja täällä sitten aloitetaan sellaisella jutulla, että toivotetaan pojat oikein niin kuin rehellisesti tervetulleiksi Merikarvialle. Kalareissu alkaa. Mä oon valmistellut pojille tämmösen niin kuin illallisen. Saatte ottaa istuimet siitä ja mä kerron sitten, mitä me tänään syödään. Elikkä mitä tänään syötäisiin? Meillä on savusilakkaa ja sitten kyytipojaksi siihen laitetaan 100% tyrnimehua. Tyrnimehu on meidän erikoisuus ja yksi tyrnimarjahan vastaa C-vitamiinipitoisuudeltaan kokonaista appelsiinia. Ja tää on oikeestaan tosi helppo. Ja kun mä lasken kolmeen, niin kolmosella teidän on tyhjennettävä se lautane. Voittaja on se, jonka lautane on tyhjä. Onko selkeä? Mutta syödäänkö iso? Niin, yes! Syödäänkö täältä pääkin? Sillä syödään ihan kaikki. Mennään. Onko se siis perattu. Siis ihan, ei joko ne on sulanut, ne pehmenee savustusprosessissa. Eli siis tää voi tuhota ihan vaan. Kyllä, se on yhtä herkkuu. Syödään kaikki nyt. 100% herkku ja Niin, kaikki. Kerätään nyt. Kolme. Yksi, kaksi, kolme. Saa suorittaa. Tämä on hyvä. Se on hyvä. Tää on huortoja. Se on hyvä oikeesti. Tää ei oo semmoista Sundströmmingiä, että alkais oksettaa. Ai kala! Miku veti aika nopeesti. Molemmat kalat on lautaselta pois. No kulta. Bohemi vielä miettii. Heiskanen! Ota Heiskanen kyytipojaksi vähän tyrnimehu. Tyrnimehu on oikeesti niin vahva, että se sulattaa ja pehmentää sitä kans. Hei, ensimmäinen erä oli kalan syönti ja voittaja löytyi keskeltä. Siinä on kaikki vitamiinit ja magnesiumia ja rautaa ja siinä on jotain oikein kunnon herkkuu. Ja teille katselijoille siis tiedoksi, siis Olli haastoi meidät tässä tämmösiin pieneen haasteen. Kahteen pieneen haasteeseen, tai tämän piti olla yksi haaste, mutta niin kuin mun viimeisimmästä videosta varmaan huomasitte, niin me ei ole mitään kilpasyöjiä. Mutta tämä on siis purea, eli täyttä tyrnimarja mehua, eli pelkkää tyrnimehua. Ja mä voin sanoa, että jos te tykkäätte kirpeistä karkeista, niin tää on niinku se kertaa 50. Ja tää pitää nyt juoda mahdollisimman nopeasti. Oli erittäin kiva tulla tänne Merikarvialle kalaan. Nyt me ollaan tässä haasteiden äärellä. Mutta ehkä tää kuuluu siihen, että meistä tulee kalakingeja. Teistä niin taitaa tulla merikarvialaisia tästä lähin. Sekin. Tupla isku merikarvialaiseksi ja kalakingiksi mahdollisesti huomisen jälkeen, kun ollaan käynyt kalassa. Onks tää siis paha? Ei tää oo paha, siis tää on tiiätsä tosi kirpeä. Jos mä juon tän, niin tää on sama kuin mä söisin tyyliin 50 appelsiä. Juuri näin. Eli tulee ripuli. Ei tule. Ei sulla appelsiista ripuli. Ei sulla tule. Tulee jos liikaa tää vitsku. Ei. No niin. Sit lähtee tyrnihaaste kolmannella. Ai vitsi, tää on. Mä niinku tiiätsä, mun niinku jo sillä lailla vetistää täällä. Juot sä ton vai kaadat sä vaan? En mä osaa kaataa. Jos mä osaisin kaataa, niin mä kaataisin. Kolmannella saa suorittaa. 1, 2, 3. Ah! Poikia! E-speaks! Mä haastan E-speaksin tähän. Mä nostan täältä kala kerrallaan. Ja joka nopeiten tietää kalan lajin, niin sitten lähtee pisteitä ropiseen. Okei, me nähdään vähän tuohon peijalta. Joo, mä pidän vähän viiva. Kalaa suoraan silmiin sitten. Ja tehdäänkö sitten haastetta kisaan, niin sanotte vielä saman ruotsiksi. Suomeksi kalalaji ja sitten ruotsiksi. All right. Okay. Eli meidän pitää tunnistaa kaloja mahdollisimman nopeasti, sekä suomeksi että ruotsiksi. Yes. Ruotsiksi usein.
täältä lähtee ensimmäinen. Taimen. Taimen. Taimerna. en tosiaan tiedä, mikä on ruotsiksi. Olisikohan se Öörin? Varmaan. Öörin tai Öörin. Se voi olla. Öörin. En mä kuulu. Tää voi olla paha. Abore. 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 Hauke pauki jedde. Jedda. Jedde. Mikä? Jedda. Jedde. Kyllä jedviik, niin se on ihan haukilaa. Ja viimeinen. Kuuha siipa. Kuuha siipa. Kuuha. Mutta mikä se on englanniksi? Kuuha siipa. Ei voi englanniksi, ei voi. Ruotsiksi. Killer perch. Siikkarna. Perch. Se on jöös. Jees. Niin onkin, totta. Niikka jees. Niikka, moro. Mikä se on englanniksi? Se on pike birds. Pike birds, joo. Taikka sännöt. Okei, okei. Te tiesitte ne kaikki. Te pääsette huomenna veneeseen. Ja huomenna todennäköisin saaliskala on hauki ja ahven. Merialueella joskus tavataan kuhaa. Ja tosi harvinaisena niin on siimanpäässä ollut myös taimen. Nyt on todistettu. Että jos kaverit on YouTubesta tuttuja, ne tietää myös kalastuksesta lähes kaiken. Ei välttämättä. Ehkä välttämättä. Olisi täynyt, kun toi veti siellä perukasta. Joo, ja niin, mainittakoon tähänkin videoon, että Olli vei meidät tuossa perhokalastamaan ja sit me jäätiin siihen hetkeksi kalastamaan. Ilman Ollia. Ilman Ollia. Ja noin 1,5 tuntia heiteltiin siinä. Sit mä lopetin sen ja katoin mun vieheen, tai siis siiman päähän, niin mulla ei ollut edes perhoa siinä. Elikkä heittelin pelkkää siimaa. Mut hei, näitten veijareitten kanssa huomenna vesille aamulla 9:00 startti. Kalastetaan haukea ahventa. Mulla tulee olemaan kiva, mua jännittää jo valmiiksi. Ja mä tiedän, että näiden jätkien kanssa me viihdytään kyllä veneessä. Eväät on hyvät. Aivan. Ja saalisvarmuus on nyt jo taattu. Jätkät syö just savusilla. Hyvää huomenta. Tänään ehkä meikäläisen yksi jännittävämpiä kalastusaamuja alkamassa. Nimittäin me saatiin Etelä-Suomesta vieraaksi YouTubesta tuttuja kavereita nimeltä Poheemi ja Miku, eli Mikirotta ja sitten Heiskane. Ja pojat ihan vilpittömästi, niin niitten tavoite olisi tänä vuonna saada vähän paremmin kalaa. Ja ne on nyt ottanut yhteyttä muuhun. Ja kun se tässä mua pelottaakin, kun en mä pojille yhtään sen enempää sitä kalaa voi antaa, jos ahti ei toisin päätä. Mutta mä oon luvannut pojille, että opetellaan jikikalastustekniikat. Me opetellaan hauenkalastustekniikat, eri tekniikat. Se on ainoa, mitä mä voin opettaa ja se, että mistä mahdollisesti niitä kaloja kannattaa etsiä. Mutta lupaan parhaani tehdä. Toivottavasti merikarvia olisi nyt sillain suosiollinen, että sais pojat edes pienet ahvenet. Mutta pidetään mukava päivä. Ja eniten tässä huvittaakin, että YouTubesta kuuluisa kaverini, miksi ne just meille on tulossa? Poheemi, mitä tapahtui ensimmäisellä heitolla? No samaa voisi kysyä sulta. Se oli hauska, Olli näytti meille, että miten tekniikka toimii. Ja otti sitten heti ensimmäisellä heitolla kalan, se on ihan käsittämätöntä. Sitten mä heitin tossa ensimmäisen heiton, niin mäkin otin kalan ensimmäisellä. Joo, mäkin, kato. Kato, siellä on Mikula kala. Välitön kela siitä ylös vaan. Mahtavaa, näin nousee kala. Hei, se oli merikarvian aloitus siinä. Eka heittää, tässä ei ole mitään järkeä. Oliko joku spesiaalitekniikka? Joo, tää on tämmönen nypy. Nostaa ylös, sieltä tuli. Komiaa. Mitä jantteri? Sieltä vaan nostat veneeseen. Mahtava homma. Hei, tätä on elämä merikarvialla parhaillaan. Mukavaa seuraa veneessä ja apporea nousee. Kato ton pikkupojan hymy. Tänään hei seuraillaan kalastusta ja ehkä vähän mitä on tubettaja elämä muutenkin. Tässä nimittäin pikkasen tuulee, niin Miku asentelee nyt tuommoista tuulenestomikkiä tuohon kameran päälle. Mikäs tää voisi olla? Väpätin. No se on. Se kuulostaa aina muukasta. Tohonhan sopisi vaikka spintupe tuohon päälle. Kokeillaan. Katsotaan, että se on joku irtonainen. Poheemi on seurannut
tarkkaan nuo kalastustekniikat kuntoon. Katsotaas. Hyvä, löysät pois sieltä eka. Nypäyttää pari kertaa, pari kolme kelausta. Pari nyppyy. Nyppy. Sieltä heiskanen itte. Nyt tulee. Kato mikä möllikkä. Ei oo niin iso kuin masaa tossa, mutta... Mut komia kumminkin. Komea kumminkin, oh. Teetkö vielä reklamaatio? En tee reklamaatio, kyllä toimii. Sano, pääs karkuun. Se oli ihan älyttömän kokonen. Jätti ihan kukkia jäätä sulle. Ui, ihanaa. Kukat löi mukaan muuten hyvin. Ihanaa. Tää on Mertsujikausta. Tää on pohjajikausta. Ahvenet taputeltu, olettettiin hauekalastus. Miku, mitä ihan just äsken tapahtui? Otettiin tosta semmonen pieni nypy heitto. Ja ei siinä. Just kun oltiin nostaa spintupea tohon botskille, niin siihen kävi hauki kiinni, mutta se sitten irtos aika heti. Se oli hieno, kun nähtiin se ja näki, että se oli ihan hyvän kokoinenkin. Nyt ollaan tosiaan tämmöisessä tosi matalassa ruohoa umpeen kasvaneessa lahdessa ja pikkukalaa tässä näkyy olevan ja sen perusteella sitten lähdettiin kokeilemaan. Katsotaan, onko tässä haukea. Kato siellä! Siellä on pohjimmilla hauki! Mahtava juttu! Yes! Katsokaa mitä! Hyvä masaa! Rami! Sieltä tuli! Yes. Mä nyt ihan näet tänne asti, mutta... Tää ensimmäinen hiukan mua pelotti, että me ei saada yhtään mitään. Siellä nähdään. Näytä hymy. Toista kiloa on aivan se käsittämätön. Vihreä disko, hei. Vihreä disko. Se halus sen, se oikeesti syönyt. Mä otan tosta pihdit. Tää on hyvän kokoinen vielä. On, tää on ihan komea. Ei mitään, ennätykset rikki heti. On se ekaks kalaks. Kyllä tohon noin. Tää on ihan kurkuperällä. Ihan kurkun perällä, oikein imuroinut tää. Se on semmoinen parin kilon kala. Komea. No niin. On muuten merihauki ihan eri väri. On. Sinne meni. Nättiä. Nyt se on niinku koet. Hyvä. Nyt on apina pois selästä. Aivan päällikkö, hei. Tätä tultiin hakemaan ja ahti oli meidän puolella tänään. Kyllä. No niin, lähdetään kotiin. Kun tulee YouTube-äjiä kyytin, ei koskaan tiedä mistä itsensä löytää. Mulle annettiin drone käteen ja sanottiin, oo sä droneteli. Kyllä näin on. No sä oot. Sinne lähti ja vielä pysyykin siellä. Olli haasteli meitä, niin se oli meidän vuoro. Tarkku on hyvä. Sitten vaata kiinni. Se varmaan purasee. Ota kiinni ja käännä. Ja käännä. Kato. Mä tein se. Siis kun saatat kiinni, niin se ei välttämättä rupee pistää niinku täysille ylös, mutta sit kun sä käännät näin, niin sit se rupee vetää propelle ylös, että se yrittää tasapainottaa sen. Justiin. Ja sit kun sä käännät sen näin, se on tässä vaiheessa sammuttaa moottorit jo. Nyt on se hetki päivästä, kun haukataan sämpylä ja otetaan vähän tuoremehua. Minkälaiset niinku päällimmäiset fiilikset on tältä päivältä? No, mä ainakin tunnen, että mun hiukset on aika rasvaiset. Mulla on ollut toi pipo päässä, mutta fiilis on siis ihan uskomaton. Oli kyllä nätti saada ensimmäinen hauki ikinä virvelille. Mä en nyt tiedä kumpi oli siistimpi. Sun hauki vai tuon kotka? Pitää vähän miettiä. Mut ihan älyttömän siisti päivä ollut. Ja kello mitä 12 just. Koko päivä on vasta niinku edessä. Mm. Onko Heiskasella semmonen olo, että tää lähtee, tää aukee vielä tää aamudesta? Todellakin. Mikä tässä veneellä, evästö napostellaan. On otettu haukineitsyys ja hyvä meininki. Hienoa. Ja kyllä oppaallakin, täytyy sanoa oppaana, että yksi mieleenpainuvimmista reissuista ikinä. Joo, ja jos Jebu ikin katot tätä videoa, niin tää otettiin diskolta mun hauki. Se otettiin sillä spintupen diskolla. Äijä voi nyt olla tyytyväinen, että pakista löytyy. Haukihommat menossa. On lumpeikkoa, on heinikkoa, kaisikkoa ja sanotaan näin, että heitot menee just sinne, missä se hauki on. Pikkäsen heinän keskelle, sieltä hitaat kelaukset ja avoveden puolella hirveen rullaus päällä. Ja oishan se mahtavaa nähdä kirkkaassa vedessä, että
se sieltä tullaan, vaikka olisi kuinka paljon heini. Kaunis hauki. Kaunis hauki, ei muuta kuin tota, jos et tee siitä kalapullia, niin sit saa päästää takaisin. En tee kalapullia. Selvä. Sinne molasta. Sinne lähti. Mut se tuli jostain oikein niinku puskista. Se on se sanonta, mistä se tulee, hei. Joku tuli puskista, niin tää tuli kyllä niin puskista. Kalapäivä ohi. Nyt täytyy ihan paljastaa yksi juttu. Ekan kerran, kun Pohjemi soitti, niin mä ajattelin, että jaaha, nää YouTube-jätkät, ne haluu jotain ilmasi tai pyytää multa rahaa. Mut jos jätkät rehellisesti lähtee kalastuskurssille, maksaa kovan rahan siitä, että saa olla kurssilla ja meillä yötä. Ja kaiken lisäksi, että mulla oli ihan järkyttävän mukava päivä. Kalaa tuli, mulla oli aamulla semmonen fiilis, että okei, nyt te tuutte ja te varmaan jotain videokin teette, niin oishan se kiva, että se kala tuli, se kauhea paine päällä. Ja se ensimmäinen hauki, kun oli, niin kysyi adrenaliini hiukan purkautui meikäläiselle. Mut hei, te olette sitkeitä. Sälle oli kova päivä, oli tuulta, myrskyä, kaikkea mahdollista. Kalastitte koko päivä. Kalakingiksi te ette pääse, te olette jo liian vanhoja siihen. Siinä on 18 ikäraja. Mut hei, mä teen teistä kalakeisarit. Ja kalakeisariksi ei pääse ihan kuka vaan. Pitää olla yli 50 000 tilaajaa. Siinä on junnuille motivaatio. Kalakeisariksi ei pääse ihan kuka vaan, mutta se, että miksi te pääsitte, niin te pidätte veneessä mukavaa, vaikkei joka heitolla kala nappaakaan. Ja välineitten ei tarvi maksaa tonneja. Ja nyt mä hei, annan sulle haukisetin, eli vapa. Kela, siellä on kuitusiima valmiina. Ja päivän peli. Se tulee siitä. Ja sä hei, käyt Lohjanjärvellä, niin siinä on kuha vapa, siinä on Kela kuhalle ja siinä on ottipeli Fish Hunter TT:tä kuhalle. Ihan. Ja sä haluat hei kirjolohta, siinä on sulle kirjolohelle sekä ahvenelle, spintupe, spinneri, minou ja Kela, siellä on kuitusiima. Talotaan jo nämä, mulla oli ihan käsittämättömän mukava kiitos. Päivä, kiitoksia. Kiitos. Tää oli ilo, ei tuntunut työpäivältä. Olli. Tää oli aivan loistava reissu siis, mä sain tosiaan mun ensimmäiset niinku hauet. Virvelillä ikinä ja niinku meininki oli hyvä, majoitus oli kunnossa niinku priimaa. Kunnossa siis enemmän, siis mitä tarvinnut. Meistä pidettiin tosi hyvää huolta, niinku tää ei oo mainospuhetta meiltä, meille ei oo lyöty näitä sanoja suuhun, vaan niinku ihan oikeesti Olli, kiitos. Ja se on mitä hei Merikarvia haluu tarjota, tulkaa tänne, todella me pidämme teistä huolta. Kyllä. Kiitoksia herrat ja hyvää syksyn jatkoa, kireitä siimoja kaikille vesille. Samoin. Ja pistäkää kanavatilauksia, painakaa sitä kelloa siellä alapuolella, niin saatte ilmoitukset aina kun Eumerille tulee uusi video.